Tässä videossa minä ja Danny käydään testaa paikkoja, mihin pääsis ilmaiseksi sisään. Häviäjälle on luvassa rangaistus niin kuin aina. Let's go! Tuolla on tänään todella surkea futismatse. Veikkausliigaa kuitenkin. Mä lähden kokeilemaan, pääs mä sinne ilmatteeksi. Tää päälle. Ei sä et oo maksanut, et kattele siitä. Moi. Easy! Täällä ollaan. Helppo nähty. Moro. Mitä äijä? Joo, sain. Me tehdään vaan YouTube-video, että yritetään päästä tää huomioon liivinkaan näihin paikkoihin. Hei, kiitoksia hyvästä pelihengestä. Kiitos sulle kanssa, kun uskoit mua. Bruh. Come on! Sitä on nähty Suomen paskinta jalkapalloa nyt ilmatteeksi. Se on nyt vuoronvaihto, niin lähdetään kokeilemaan, että pääseekö Miksu sisään. Mitä jos sen porakoneen vaan heittäisi johonkin tohon? Mä uskon, että kukaan tätä kävis pölle. Me ei vitti ottaa sitä riskiä. Morjesta. Otatko hei siinä vähän? Joo, siellä on pari ruuvia vähän löysällä. Niin. Joo. Hetki tässä, otapa. Miksi? Poliisi haluaa vähän jutella. Poliisi? Oh my god! En mä tehnyt mitään. Ei, otetaan poliisipartiot. tehnyt jo. Mitä mä oon tehnyt? Sä kävit tuolla vieras. En mä oo siellä käynyt. No mä näin sut. No se on eri henkilö itse asiassa. Mä en oo tehnyt yhtään mitään. Sua on seurattu siitä asti, kun sä kävelit sieltä ulos. Me tehdään YouTube-video. Niin, mut sä oot silti tullut ilman lippua tonne tapahtuma-alueelle. En mä oo tehnyt, se ei ollut minä. Okei. Se ei ollut minä. Ulkoinen häirintä. Mut se ei ollut minä, teillä on väärät perusteet. Mä en oo tehnyt mitään. No me otetaan nyt poliisipartiot. Te voitte ottaa poliisi. Okei. Mut mä en oo tehnyt yhtään mitään. Mä en oo käynyt tuolla. Se ei ollut minä. Tää on parasta aikaa väärässä paikasta. Se riittää kiinni. Catch it, bitch! Sitten tulit suljetulle alueelle tuosta narualta. No en mä tiennyt, että tää on suljettu alue. No kyllä sä tiesit. Hei, se on mun porakone. No. Joudun äsken just juosta järkkäriä karkuun, ettei nyt tyhjennä tot kameraa. Miksu jäi tonne niitten järkkäreitten kanssa, sinne tulee kuulemma poliisit, niin saa nähdä mitä tässä tapahtuu. Joutuuko Miksu putkaa vai selviikö ihan sakolla? Ootellaan ja seurataan tilannetta. Tehdään video tässä näin ja nää luuli, että mä olin aikaisemmin käynyt tuolla, mutta sen ollut minä. Ja mä olin nyt menossa tohon noin niin kuin esittää, että mä oon työmies, mutta en mennyt sisälle, nähti nappaa mut jo. Tulit sisälle. Mä olin, eihän Tulit tullut. suljetun alueen sisäpuolelle. Elikkä siis niinku, että toi missä on toi naru. Mä tehdään haastevideo. Eikä lähtee nyt kiertää jotain ihmereittiä tonne metroasemalle ja koitan päästä pois täältä Tapiolasta. Täällä on järkkäreitä ja poliiseja ihan joka puolella. Se matsi on tossa muutaman 100 metrin päässä. Niin katsotaan selviiks meikä ehjänä perille. Mä oon ihan varma meinaa, että ne yrittää tyhjentää ton kameraa, jos mä jään kiinni. Sitten ei saada mitään klippiä. Joo, mä menen todella shady polkuun. Toivon, että tästä pääsee sinne metroasemalle. Koska muuten mä joudun mennä ihan suoraan noitten järkkäreitten eestä tuolta. Ja se ei tuu onnistu. No niin mä hyppäsin nyt uuteen metroon. Pakomatka on alkanut. Ymmärrät varmaan, että näissä merkeissä ei tavata sitten. Ei. Tavataan tuolta pelipaikalta ilman lippua sillä hönöilemässä, niin sitten on osoite eri paikalla. Mikä jätkä täältä löytö? Ei hitto. Mitä sä pääsit himaan? Hei, poliisit vei mut himaa kotiovelle asti, että onneksi ei tullut sakkoa sentään. Sellainen keissi, mutta tosissaan hei teille katsojillekin. Välillä käy tälleen näin, kuvaukset keskeytyy poliisin tai vartijan toimesta. Mutta ei hätää, meillä on uutta videoa teille Danin kanavalla. Hei, mitä te teette? Tänään kokeillaan, että miten monesta paikasta me saadaan varastettua tavaraa. Eli homman nimi on se, että vihdoin ja viimein Meitsi laittoi oman YouTube-kanavan pystyyn. Eli löytyy YouTubesta sekä myös TikTokista nimellä Sick Show. Eli siellä on suoraan uusi video. Linkki löytyy tuosta deskistä. Mä tiedän, että te haluatte lisää, niin käykää katsomassa. Homma jatkuu, let's go!